se olikin se kiva. Eeva-tätin tuoma pallo sekin. Niin. Oi, miten hieno tyttö lois! Hyvä! Hienosti! Noin! Wow. Hyvä! Hieno! No niin, se on sarun! Pistaan. Missä on? Se oli se, mitä piti tehdä. Pestis. Hush. Hush. Fiu. Väärä suunta. Fiu. Hyvä. Ui. Hyvä. Tjuh. Tjuh. Tuolta suunnasta. Teppas mitä sä äsken teit sillä hienosti seisoit kahdella ja ui. Ai. Teppas sillä hienosti heitit selälle. Hyvä. Ehkä parempi kuitenkin pysyä 4 jalalla. Pestis. Pestis. Tai mistä se niinku kuuluu? Pestis. Täällä ylhäällä. Hyvä.